Sujahda nyt Swing Hillin rinteisiin. Laskettelukeskus Solvalla Swing Hill sijaitsee lähellä Solvallan urheiluopistoa Pohjois-Espoon Nuuksiossa. Vain noin 35 minuuttia Helsingin keskustasta ja 8 kilometriä vanhan Turuntien risteyksestä. Paikoitusalueet rinteiden yläpuolella. Rinnekeskuksesta viehettävät näkymät kuin alppimaisemat Nuuksiojärven suuntaan. Rinteiden puolivälissä tunnelmallinen hiihtomaja, josta löytyvät keskuksen kahvila sekä välinevuokraamo ja yhteistilat. Hienoja hetkiä talvipäiviisi tarjoilee Solvalla Swing Hill. www.swinghill.fi